Ihan tähän alkuun täytyy antaa semmoinen disclaimer, että en ole ihan varma, että miten mun kunto kestää tätä, koska tosiaan söin aamulla taas väärää. Niin on ollut vähän kipeänä koko päivän. Ja sitten mietin, että jaksanko tehdä tätä ylipäänsä, mutta sitten totesin, että en mä tiedä yhtään, että millainen vointi mulla sitten huomennakaan on. Että ihan turha tätä ehkä on silleen, siltä kannalta sitten lykätä. Mutta kysymyksiä tuli lopulta ihan hyvin. Aloitetaan niistä. Ensimmäiset kysymykset, joita tuli monta, oli siihen liittyen, että onko itse harrastanut ringettä ja kuinka kauan, jos oot, missä seuroissa. Niin oon harrastanut itsekin ringettä. Kuinkahan kauan mä olisin pelannut? Ehkä jotain 8 vuotta. Ja kaikki vuodet Tikkakoskella. Sitten oli kysymys, joka käy tähän perään hyvin, että kerrotko omia taustojasi ja miksi et enää pelaa. Niin tosiaan pelaamisen lisäksi olen myös valmentanut. Aloitin ehkä 10 vanhana luistelukoulun apuvalmentajana. Ja sitten 13-vuotiaana olin jo ringettäkoulun ainut ohjaaja, koska siihen ei se ketään aikuista saatu. Niin sit sitä kautta valmensin ehkä 10 vuotta. Ja miksi en enää pelaa? Niin mulla on siis sellainen sairaus, joka ei tällä hetkellä onneksi ainakaan näy hirveästi päälle päin. Hyvin harva sairastaa sitä. Ja Suomessa ei ole suoranaisesti diagnoosia sille sairaudelle. Mutta jos nyt niin kuin halutaan hakea suomalaisesta diagnostiikasta joku vastine, niin ehkä MECFC-tauti voisi olla se. Ja oireet jossain määrin niin kuin myötäilee sitä kuvausta, mutta sen sairauden syntymekanismi on erilainen ja sen takia just pitkään vaikutti siltä, että mä en välttämättä eläisi ihan hirveän pitkään. Mutta niin. Se on oikeastaan se syy, miksi mä en enää pelaa. Mä sain 15-vuotiaana diagnoosin ja sitten ehkä pari vuotta pelasin vielä sen jälkeen. Vaikka silloin tosiaan, kun sain diagnoosin, niin lääkäri totesi, että semmoinen kilpaurheilu ja niin kun mullakin oli tavoitteena niin oikeasti olla maailman paras, niin että se olisi niin pitänyt heti lopettaa, koska se niin on ihan jo siinä suomalaisessa diagnostiikassa tunnetussa versiossa, niin sellainen, joka voi tosi voimakkaasti pahentaa sitä sairautta. Ja kyllähän se sitten pahensikin. Että tosiaan olen pelannut sillä, että sydän on pysähtynyt parinkin kertaa. Ja no, en mä nyt ehkä hirveästi lähde glorifioimaan sitä, että mitä kaikkea tyhmää on tullut tehtyä, koska halusin pelata. Halusin olla paras ja mä vaan niin kuin totesin, että kyllähän mä niin kuin voin olla paras, jos mä vaan päätän. Mutta eihän se sitten todellakaan mennyt niin. Ja sitten ehkä mä olin ehkä 17, kun olin ollut 1,5 vuotta sänkypotilaana. Niin kuin silleen, että en pystynyt postilaatikollekaan kävelemään itse. Niin sitten vasta pystyy myöntämään itselleni niin, että musta ei nyt ehkä ole enää pelaamaan. No ehkä mun sairaudesta sen verran, että siis sehän on suoranainen ihme, että mä ylipäänsä oon enää elossa.
Ja sitten se, että näinkin hyvässä kunnossa, että edellytykset olisi paljon suppeampaan elämään niin kuin noin lääkäreiden mielipiteiden pohjalta. Että nykyään mä pystyn niin kuin elämään ihan normaalia elämää niin kuin tietyin rajauksin. Että totta kai edelleen on huonoja päiviä, huonoja aikoja, joskus pidempiäkin. Että vaikka tällä kaudella MM-kisat oli selkeästi niin kuin liian raskas mulle. Ja sitten siitä palautuminen on edelleen työn alla. Niin, joo. Ei ole aina hirveän helppoa niin kuin saa kaikkea tätä pyöriin, mutta. Silleen kuitenkin siihen nähden, millaisia oletuksia mun terveydentilasta annettiin silloin teini-ikäisenä, niin nythän menee niin kuin ihan helvetin hyvin. Et kipujen kanssa kuitenkin sit oppii elämään ja tällä hetkellä se oirekirjo on tosi easy silleen suhteessa siihen, mitä se joskus on ollut. No, sitten tuli useampi kysymys siitä, että mistä sait inspiraation valokuvaamiseen ja voisitko kertoa livessä, miten aloitit valokuvaamisen. No, mä en ehkä niinku itse halua kategorisoida itseäni ensinnäkään valokuvaajaksi, koska valokuvaaminen on vaan NS-pakollinen osa tätä, mitä mä teen. Koska rengetessä, varsinkin silloin kun mä aloitin, niin silloin ei oikein ollut ketään muita valokuvaajia kuin Timo. Nythän me ollaan hyvässä tilanteessa, että meillä on niitä kuvaajia enemmän. Mutta silloin kun mä oon aloittanut viharkin, niin eihän niinku oikeastaan ollut ketään muita kuin Timo. Mutta joo. Niin se on ehkä niinku, mä oon valokuvaamiseen lähtenyt sen takia, että jos on halunnut tehdä sisältöjä, niin sitä sisältöä on ollut pakko tehdä itse, koska ei ole niinku ollut mitään muita tapoja niinku tuottaa sitä näkyvyyttä tälle lajille, kuin tekemällä sitä itse. Ja se on ehkä mun kannalta vähän harmi, että ihmiset näkee mut niinku niin täysin sen kuvaajana olemisen kautta, koska se on vaan pieni osa siitä kaikesta, mitä mä oikeasti sit loppupeleissä teen. Mutta tosiaan sit jos mietitään, että mistä WeHeart-ringette alkoi, niin oikeastaan siitä, kun me oltiin 2019 ehkä. Joo, koska sitten siinä syksynä mä aloitin. Niin 2019 pelattiin Lapparien ja Nokian väliset SM-finaalit ja sitten me oltiin sitä ratkaisevaa peliä kattamassa Lappareissa. Ja sen pelin jälkeen mä, niin kun mä autossa sanoin ääneen, että jonkun pitäisi niin kun tehdä kaikkea, mitä tuolla tapahtuu näkyväksi. Että toi on niin, kun niin siistiä, mutta niin kun ihmiset ei tajuu, että miten siistiä, että omat laji-ihmisetkään ei tajuu, että tonne niin kun oikeasti pitäisi mennä. Että toi on niin, kun niin siistiä, että jonkun pitäisi tehdä jotain, että kaikki ihmiset tietäisi, että millaista ringette on ja miten nopeeta ja hieno laji se on. Mutta sitten se oli ehkä sellaista aikaa, että mä niinku hyvin vahvasti uskottelin itselleni, että mulla ei ole aikaa sille. Ja sitten mä niinku kaikille puhuin, että jonkun pitäisi alkaa tekemään tätä. Ja sitten mä niinku loput päädyin tekemään sitä itse, koska kukaan ei oikein edes tajunnut, että mitä mä niinku haluaisin muiden ihmisten alkavan tekemään. Olisiko se kysymys siinä? No sitten oli tämmöinen hyvin käytännönläheinen kysymys, että voiko multa ostaa kuvatiedostoa tai kopiota kuvasta. Niin voi ostaa,
laita sähköpostia, koska instaviestit on monta vuotta jääneet niin kuin systemaattisesti matkan varrelle. Hyvin usein, en osaa sanoa miten usein, mutta koska niitä niin kuin jatkuvasti tulee ilmi, että niitä on jäänyt matkan varrelle, niin mä luulen, että niitä oikeasti jää paljon enemmän. Kaikki ne ei niin kuin tuu jotain kautta ilmi, että on tullut viestiä, mutta en oo reagoinut mitenkään. Niin, laita sähköpostia ja kuvaan tunniste, eli se mikä on nimeksi laitettu sille kuvalle, tai sitten screenshot kuvasta, niin että tiedän mikä kuva on kyseessä, koska tälläkin kaudella tosiaan kuvia, valmiita kuvia on kertynyt 30 000, niin semmoinen pelkkä kuvan kuvailu ei riitä. Mutta sitten tällä hetkellä tilanne on oikeasti se, että mulla on edelleen kymmeniä tuhansia kuvia laittamatta ja näitä tämän kaltaisia kyselyjä on tullut no todella paljon. Niin en pysty tämmöistä palvelua tällä hetkellä niinku järjestämään niihin kuviin, mitkä ei ole vielä laitettuna. Eli koskettaa ainakin kaikkia huhtikuussa otettuja kuvia. Ja tosiaan, kun näitä viestejä on tullut niin paljon, niin pahoittelut siitä kaikille, että en ole pystynyt niihin vastaamaan. Mutta niin kun, tässä on ehkä myös sit sitä arvostusta, että et suurimmalla osallahan ei ole aikomustakaan maksaa niistä kuvista tai tästä saamastaan palvelusta, niin kuin ehkä tässä kysymyksessä käy ilmi, että tämä henkilö, joka tätä kysyy, niin olisi kiinnostunut oikeasti ostamaan sen kuvan omiin käyttötarkoituksiinsa, joka sitten on eri tilanne kuin nämä, jotka ilmoittavat, että heidän kuuluu saada tämä kuva itselleen käyttöön nyt. Toinen käytännön kysymys oli, että voitko laittaa lisää kuvia tupsareista. Ensinnäkin mä tykkään tästä lyhennelmästä, mutta tässä varmaan ottaa tää itsellekin käyttöön. Niitä just taisi tullakin. Niitä on tulossa vielä lisää. D-junnujen osalta tämän viikon aikana, joo, koska nyt on torstai. Ja myös molemmista turnauksista on tulossa vielä ainakin yhdet kuvapostaukset sitten kevään ja kesän aikana ja monista muistakin tapahtumista on tulossa sisältöjä, mitä en ole aikaisemmin ehtinyt laittaa. Tähän väliin sanon, että jos teillä on jotain jatkokysymyksiä johonkin, niin niitä voi niinku yrittää. Mulla on toi puhelin tosta tolle, että mun ei tarvi jaksa pitää sitä. Mutta mä yritän sen verran seurata, että mä huomaan, jos joltakulta tulee joku jatkokysymys. Mut menen eteenpäin, koska tää on vähän tälleen... ei oo semmoista normaalia dialogia, niin mä vaan menen niinku tälleen tiukasti eteenpäin näitä kysymyksiä, mitä nyt on tullut. Seuraava kysymys oli, että aiotko jatkaa vielä ensi kaudella kuvien ottamista? Niin aion jatkaa, mutta pidän tällä hetkellä hyvin epätodennäköisenä sitä, että mä jatkaisin kuvien jakamista seuroihin ihan niin kuin samalla tavalla kuin tähänkin asti. Siihen on vaikuttanut tosi monet asiat, mutta niin kuin eka on just se mun oma jaksaminen, että mä saisin niinku sen oikeasti tasapaino, ettei mun tarvitsisi jatkuvasti olla analysoimassa sitä mun omaa vointia ja miettiä, että pystyks mä nyt ottaa tämän ja pystyks mä... Anteeksi, mun voi olla, että mun menee ääni jossakin vaiheessa ihan kokonaan, mutta se, että mä saisin sen oman voinnin tasapainoon, koska siihen kuvien jakamiseen liittyy tosi paljon semmoista asiattomuutta, jota mä toivoisin, että siihen ei liittyisi.
Mutta sitten kun sitä nyt on toistuvasti yritetty kuitenkin kitkeä ja tehdä asioita sen eteen, että se muuttuisi jotenkin. No ehkä sallivammaksi se linja sen suhteen, että ihan kaikkea mitä mä teen, niin ei kritisoitas, mutta kun sit se ei ole kuitenkaan muuttunut yhtään paremmaksi, niin sit se keino on niin kun säädellä sitä mun jaksamistani sillä, että sit vähennetään niistä saatavilla olevista palveluista, koska siis muuten mä en tee ollenkaan. Ja niin kuin ehkä tuon pohjustuksen kautta, mikä tuohon ihan alkuun tuli, niin siltä pohjalta niin ehkä tulee vähän uutta perspektiiviä myös siihen, että kyse on oikeasti siitä, että sit mä en tee yhtään mitään. Että sit mä voin olla seuraavat pari vuotta sänkypotilaana, jos mä niin kuin oikeasti poltan itteni ihan päätyyn asti. Niin ehkä sitten on parempi, että säätelee sitä tilannetta niin, että kuitenkin jotain tapahtuu minunkin toimesta tämän lajin hyväksi. Mutta kysymys oli, että aionko jatkaa kuvien ottamista ensi kaudella, niin ihan varmasti tuun ottamaan kuvia myös ensi kaudella. No, seuraava kysymys on, että mikä motivoi sua jatkamaan? No, mä ehkä usein samaistun pelaajiin, kun mä aika ajoin itse kyselen tätä samaa kysymystä myös noilta meidän pelaajilta, niin ihmiset ja erityisesti ne ihmiset, joihin on muodostunut jonkinlainen yhteys, niin että on oikeasti oppinut tuntea ihmisiä ja tyypit vastailee storeihin ja tälleen, niin ehkä niiden ihmisten kautta saa sitä energiaa silloin, kun ei muuten jaksaisi. No sit ehkä hyvin semmoinen itsekäs tekijä, joka toimii motivaationa, niin on se, että kun onnistuu sen pelin sisällä, niin kun et pystyy ennakoimaan jonkun hienon maalin tai hienon torjunnan tai jonkun tällaisen, niin kyllähän siitä niin kuin tulee hyvä fiilis. Ja mä niin kuin sanoisin, että se fiilis on aika lähellä niin kuin sitä, kun sä onnistut siellä kentällä. Niin ainakin vielä toistaiseksi, niin sekin on sellainen motivoiva asia. On paljon semmosia tilanteita, joita on tosi vaikea saada. Et niinku esimerkiksi SM-sarjassa niiden maalien saaminen niin ei ole niin helppoa, vaikka se niinku joskus niinku kun peliä katsoo, niin se näyttää siltä, että no tostahan nyt olisi ihan helppo ottaa kuva. Ja joo, ehkä niinku jostakin sieltä katsomon ylärivistä voisikin olla helppo, koska siinähän ei silloin pääse kukaan tulemaan eteen tai muuta. Niin. Se on vähän toisenlaista, mutta sitten se kuvakin näyttää silloin myös hyvin erilaiselta. Mä en itse tykkää kuvata sieltä ylhäältä. Siinä nyt ehkä on ainakin pari semmoista, mitä tulee mieleen. Ehkä myös sellainen asia motivoi, kun niinku yritän miettiä sitä, että mihin asioihin mä tukeudun siinä vaiheessa, kun musta tuntuu, että tää ei enää nappaa. Niin yksi on kyllä sellainen, että mulle on tullut tämän tilin ylläpitämisen kautta sellainen kokemus, että tosi moni luottaa muhun ja sit jotenkin haluais olla sen luottamuksen arvonen. Että ehkä tähän on niinku vuosien saatossa kertynyt just aika paljon sitä muuta, kun vaan se valokuvien ottaminen. Joo, ehkä ne on ne mun vastaukset. En ainakaan tälleen äkkiseltään tuu mitään
muuta, mutta eikö siinä ollut jo ihan hyvät vastaukset? Sitten mä tein näistä tämmöisistä vihapostiaiheista tämmöisen oman osion. Että ne tulisi niinku mahdollisimman tiiviisti tästä perätysten, niin sitten tavallaan pääsisi, että et koko tätä liveä ei niinku sävytä tää tämmönen vihapuhekeskustelu, koska mä itse koen tämän jotenkin vähän raskaana ja tuntuu, että hirveän usein niinku kaikki asiat pyörii tämän ympärillä, mikä on niinku tosi ikävää ja mähän en itse sille oikein voi mitään. Mutta joo, ne tulee tälleen perätysten tässä. Ensimmäinen niistä on, että onko sua ikinä paheksuttu hallilla face to face? No siis on. Ihan lukemattomia kertoja. Hirveän hankala edes niinku nostaa mitään yksittäistä tilannetta, koska onhan niitä niinku ihan valtavan paljon. Et se ei ole kerta tai kaksi, kun mua on jollakin verukkeella yritetty heittää sieltä hallista kokonaan pihalle tai muutoin estää mua kuvaamasta. Ja niinku sit näitä tapauksia, että joku toimihenkilö, joukkueen toimihenkilö on esimerkiksi haukkunut mut niinku ihan päin naamaa vitu hulluks ämmäks tai joksku muuks tämmöseks. Ja niinku onhan sitä kaiken näköistä tullut nähtyä, et ei se tosiaan jää vaan tänne somen puolelle. Et kyllä niitä on semmosia ihmisiäkin, jotka tulee niinku ihan suoraan päin naamaa sanomaan ja haukkumaan ja syyttelemään, että miksen tee sitä, miksen tee tätä ja miksen ole sellainen, tällainen tai tollainen ja että joku toinen ihminen olisi parempi tähän asemaan kuin mitä itse olen. Tervetuloa vaan tekemään, pistä oma tili pystyyn ja ala hommiin, jos sellaisia ihmisiä oikeasti on. Tämä laji tarvii meitä kaikkia. Mutta se ehkä siitä. Seuraava kysymys on, että oletko saanut vihaa näistä päällesi? Me tarkoitettiin varmaan näitä tarroja, mitä mä keräsin pari päivää sitten. Niin joo, kyllähän sinne aina tulee ne tietyt trollit kommentoimaan. Mä en niitä nyt ottanut tähän ollenkaan. Mä totesin, että niitä on ehkä käsitelty jo riittämiin joskus aiemmin. Sinne tulee aina ne perus. Sun tili on ihan plää, voisitko lopettaa oksennusemojeja ja kakkaemojeja ja kaikkea muuta tämmöistä henkevää ja hyvin kypsää sisältöä, jota niin kuin todellakin voidaan meidän yhteisön aikuisilta odottaa. Mistä aiheesta tulee eniten kuraa niskaan? No varmaankin niin kun yksi semmoinen todella monia eri aiheita ja sisältöjä yhdistävä tekijä on se, että olen nainen. Et tässä keväällä tuli yksi sellainen viesti, jossa luki, että jos viihartringettä tekisi joku mies, niin täällä saattaisi joku asia hoitua. Ja mä silloin kirjoitin omaan storyin, että hän varmasti tiivisti monen ajatukset. Että aika monessa viestissä niin kun se tulee kyllä läpi, että niin kun ongelma on se, että olen nainen. Ja se häiritsee monia. Mä oon aika monien mun aktiivisimpien seuraajien kanssa joskus keskustellut tästä aiheesta. Ja mä oon yhdessä tultu siihen oletukseen, että tää varmaan niin kun on aika paikkaansa pitävä ajatusmalli
koska niin kuin sit jos katsoo niin kuin valtamediasta vaikka, miten politiikassa tai urheilussa, muissa lajeissa niin kuin toimitaan ja sukupuolten tasa-arvon kanssa on vielä aika paljon tekemistä, niin sielläkin keskustelussa on just näitä samoja sora-ääniä, joita mäkin kohtaan hyvin paljon tässä työssä. Niin mä voisin kuvitella, että tää on ehkä se, mikä ihmisiä niin kuin eniten ahdistaa. Ja yksi näistä mun tämmöisistä aktiivisista seuraajista, jotka aina käy mun kanssa näitä keskusteluja, joka on siis tosi kiva juttu, niin hyvin toteskin joskus tässä talvella, että miten voi olla niin, että kun kyse on kuitenkin nimenomaan naisten urheilulajista, niin miten voi olla niin, ettei naisten lajin sisälle mahdu tekemään nainen töitä tämän lajin eteen, joka oli mun mielestä tosi hyvin pointattu. Niin kuin, että siinä on niin kuin oikeasti mietittävää, että miksi se on näin. No sit vielä yksi vihapostiin liittyvä aihe on jäljellä. Oppiiko vihapostia käsittelemään vai miten selviät siitä? Mun mielestä olisi ihan kamalaa, jos ihmiset vihais. Kyllä sitä jotenkin oppii käsittelemään ja oppii ehkä niin kuin antaa sille vähemmän arvoa, että niin kuin jossakin vaiheessa, kun tämä alkoi, tämä vihapostin kirjoittelu, niin mä todella tarkkaan reflektoin kaiken, mitä mä sain niin itseni kanssa niin, että onko tässä perää ja että pitäisikö mun nyt kehittyä tässä ihmisenä ja ottaa opikseni, kun mä saan tämmöistä kritiikkiä, mutta nyt sit on ehkä niin kuin oppinut pistää tietyn kaltaista viestittelyä niin kuin mappiööhön niin, että ei niin kuin tavallaan tietoisesti ainakaan anna niille asioille omassa mielessään tilaa. Mut en mä kyllä usko siihenkään, että jossakin vaiheessa olisi niin kuin sellainen tilanne, etteikö se enää vaikuttaisi muhun ollenkaan. Ja en mä tiedä, että haluaisiks mä edes päästä semmoiseen tilanteeseen, koska jotenkin mä itse pidän sitä aika epäinhimillisenä, että jos mua ei kiinnostaisi yhtään, että millaisia viestejä mä saan. Ja sit kuitenkin haluaisin olla sellainen ihminen, joka jotenkin pystyy näkemään myös niitä erilaisia ääniä ja erilaisia ihmisiä, ettei niinku kaikkien tarvi olla samanlaisia kuin minä, jotta mä voin niinku tavallaan jotenkin oppia ja mennä eteenpäin. Mut joo, onhan se aika inhottavaa monena päivänä, kun ihmiset vihaa. Ja niinku välillä on sellaisia aamuja, että niinku kun tietää, että puhelin kilahtaa toistakymmentä kertaa, niin ei niinku välttämättä haluaisi nousta. Mutta kyllä sen kanssa oppii jollakin tavalla elämään. Mutta mennäänpä sitten muihin aiheisiin. Sitten oli tullut kysymys, että mistä hyvä kuva koostuu? Oli kyllä tosi mielenkiintoista tietää myös muiden kuvaajien, että mistä niiden hyvä kuva koostuu. Ensimmäisenä tulee mieleen. Mutta siis tosiaan ihan ykkösprioriteetti on se, että sen kuvan pitää olla tarkka. Se voi olla miten hieno hyvänsä se kuva, mutta jos ei se ole tarkka, niin siinä kuvassa voi tapahtua mun puolesta ihan mitä vaan, mutta se ei, niinku, se ei pääse silloin jatkoon. Viime aikoina mun semmoset, mihin kuviin mä itse oon tyytyväinen, niin on mennyt enemmän ja enemmän siihen suuntaan, että sen
kuvan pitää olla jotenkin ainutlaatuinen tai vähintään niin kuin lainausmerkeissä harvinainen. Sellainen, mitä jokaisesta pelistä ei saa, koska siis on tullut kuvattua niin paljon jo pelejä. Et sitten on tullut aika hyvä sellainen käsitys siitä, että millaisen kuvan niin kuin käytännössä jokaisesta pelistä saa otettua, ikäluokasta ja riippumatta siitä, että onko se sitten jotain aluesarjaa vai naisten SM-sarjaa, niin siellä on hyvin paljon samoja piirteitä. Mutta sitten sellaiset kuvat on hyviä kuvia, jotka on jollakin tavalla uniikkeja sillä lailla, että hei, tuollaista kuvaa mä en muista saaneeni. Ja sitten ehkä yksi on, että kyllä se renkaan pitää näkyä niissä kuvissa. Se oli niinku ehkä ihan alussa mulle sellainen kynnyskysymys, johon mä huomaan edelleen jääväni paljon jumiin. Että se kuva ei ole hyvä, jos se rengas ei näy. Ja tää on ehkä sellainen, missä mä niinku yrittäisin päästä vähän eroon. Koska sit kun mä katson muiden kuvaajien kuvia, niin se ei ehkä ole ihan niin mustavalkoista. Mä voinkin katsoa jotain kuvaa, missä sitä rengasta ei oo. Silleen, että wow, onpa Timo saanut taas ihan mielettömän hienon kuvan. Ja sit mä tiedän samaan aikaan, kun mä sitä kuvaa katon, että jos mä itse olisin ottanut tän, niin mä olisin silleen, että no tää ei oo hyvä kuva, tässä ei näy sitä rengasta. Tää on myös aika hyvä sellainen tapa ihan kaikkeen, että jos tuntuu, että se oma tekemä juttu ja se, mitä sä ajattelet itsestäsi, niin on aina huonoa, niin koita miettiä sillä tavalla, että jos joku toinen olisi tehnyt sen tai jos joku toinen olisi niin kuin sä, niin olisiko se sitten niin paha. Tämmönen lifehack, jota mä noille meidän nuorille monesti jaan. Isoin unelma kautta tavoite tämän tilin teossa tai ylipäänsä sun tekemän työn ringeten parissa. Mä yritin vähän silleen, että mä en ihan kauheasti miettisi näitä niin kuin etukäteen. Että tästä tulisi jotenkin silleen autenttinen tästä livestä. Mutta jos nyt lähdetään niin kuin purkaa tätä siitä, että silloin kun mä aloitin, niin mullahan oli niin kuin yksi tavoite ja se oli, että mä haluan saada 10 000 seuraajaa. Ehkä olisi vieläkin kiva saada 10 000 seuraajaa, mutta ehkä se ei ole enää niinku semmoinen, se ei tunnu kauhean tärkeältä tai niinku ylipäänsä oleelliselta asialta. Alusta asti myös on ollut tavoitteena, että ringette breikkaisi, eli että tyylin kaikki ihmiset maailmassa alkaisi seuraa ringettee. Ja periaatteessahan se on mahdollista niinku sillä lailla, että kun joku kuva tai video vaan lyö läpi, niin joo, kyllä se voi tapahtua ja se voi tapahtua tosi lyhyessäkin ajassa. Koska mä itse vaikka oon sit noitten lettihommien puolella työllistynyt just sitä kautta, että yhtenä yönä vaan, tai itse asiassa ei se ollut yö, vaan se oli iltapäivä ja mä olin pitämässä tytöille harppoja tuossa kentällä. Niin sit sitä kuvaa vaan alettiin jakaa ja sit mä aloin tekee sen ja oikeastaan sen iltapäivän jälkeen niin työkseni sitä hommaa. Joo, kyllä se voi breikata, mutta ehkä sekään ei ole enää sellainen mun varsinainen tavoite, koska mä en oikein voi vaikuttaa siihen itse kauheasti. Tai niinku, se ei oo musta itsestäni kiinni, että tapahtuuko se. Ja niinku, ehkä ekat pari vuotta mä niinku pystyin motivoimaan itseäni just sillä, että huomenna voi olla se päivä, tyyppisesti. Mutta ei se sitten ehkä se ei enää kauheasti innosta. Ja ehkä just siihen on vaikuttanut se, että kun on ymmärtänyt sen, että miten epätasa-arvoisessa maailmassa me eletään. Ja jos katsotaan niin kuin urheilun valtarakenteita, niin miten paljon heikommassa asemassa naiset on.
niin se ringaten breikkaaminen ei oikeastaan ole edes. Ei ole kyse siitä, etteikö ihmiset tietäisi, mitä ringette on, mutta koska niiden asenteet ringettejä ja ylipäänsä naisten urheilua kohtaan on niin fucked up, niin se, että meillä on helvetin kiinnostava ja nopea ja vauhdikas laji, niin ei vielä riitä, vaan ensin pitäisi saada niinku purettua näitä valtarakenteita. Ja sitä kautta ehkä onkin sitten tullut se niinku tämänhetkinen tavoite, jota kohti niinku yritän jotenkin omalta osaltani aktiivisesti toimia, että jotenkin se tasa-arvo ja yhdenvertaisuuden edistäminen urheilussa niin kuin joo ringeten sisällä ja niin kuin yksilötasolla pystyy tekemään enemmän, mutta sitten niin kuin jotenkin myös se, että pikkuhiljaa, siis niin kuin sehän on satojen vuosien prosessi, mutta silti, että pikkuhiljaa mentäisi sitä kohti, että myös naiset olisi vakavasti otettava tekijä urheilun kentällä. Ja joissakin lajeissahan siinä onkin onnistuttu jo hienosti. Mutta niin kuin ehkä just naisten palloilulajit on aika siellä kehityksen häntäpäässä tällä hetkellä. Mutta sitten ehkä tämän, mikä on tälleen sieltä 10 000 seuraajasta muotoutunut niin kuin tämä tavoite, niin sitten sen ohella joo, sen lajin levitystyön tekeminen ja niin kun haluaisin ajatella, että jokainen niin kun tavoitettu uusi ihminen on jonkinlainen voitto. Ja sitten ehkä niin kun meidän nykyisille harrastajille, niin haluaisin olla sellainen ihminen, joka tuottaa iloa ja sitten niin kun jotenkin voi sitouttaa meidän harrastajia vielä paremmin tähän lajiin niin, että lisätä sitä lajirakkautta ja ylpeyttä tästä meidän lajista, koska meillä on kuitenkin tosi paljon hyviäkin asioita. Meillä on tosi hieno laji, jota on viihdyttävä seurata ja mä kyllä uskon siihen, että nytkin kuitenkin miettii, miten paljon vaikka SM-finaaleissa oli katsojia, niin kyllä mä luulen, että niistä joku tulee ensi syksynäkin katsoa niitä pelejä, että niillä pienillä asioilla voidaan viedä tätä lajia eteenpäin. Oliko mahdollisimman polveilevasti vastattu tähän kysymykseen? Oh. Mut joo, jos nyt tiivistää, niin semmonen ilo ja lajirakkaus sitä lisää. Ja sitten se yhdenvertaisuuden edistäminen niin kuin monilla eri tasoilla, niin ne on ehkä sellaisia isoimpia unelmia. Toisaalta on se niin kuin tosi hieno niin kuin vaan todeta, että isoin unelma on niin kuin se, että urheilumaailma olisi tasa-arvoinen niin kuin kaikille ihmisille. Ja niin, se on ehkä iso unelma, mutta mä tiedän, että se ei tule mun elinaikana niin kuin toteutuu. Mutta ehkä siksi se onkin hyvä niin kuin ton isoin unelma-titlen alle. Seuraava kysymys on idoli ringetessä. Siis mä ihmettelen, että miten tätä niinku vieläkin tarvii kysyä multa. Mä saan niin paljon palautetta siitä, että mä oon kauhean puolueellinen ja muuta, että eikä tätä nyt tarvii enää kysyä. Näköjään. Mutta siis Anne Pohjola ja Marjukka Virta on ollut niinku mun idoleita niinku silleen tyyli siitä päivästä alkaen, kun mä oon ringettä ja alkanut seuraamaan. Ei nyt ehkä ihan, mutta kyllä se niin kuin hyvin nopeasti sen jälkeen, kun mä aloin pelaamaan pienenä, niin siitä tuli niin kuin sellainen, niin kuin ylipäänsä se, että saisi pelata heidän kanssaan ja niin kuin päästä siihen vaikutuspiiriin, niin se on ollut tavoite. Ja mä niin kuin mä haluaisin ajatella, että kaikesta paskasta huolimatta, niin ehkä mä jollakin tavalla oon sit kuitenkin onnistunut tässä tavoitteessa, koska kyllähän mä nyt oon jollakin lailla heidän vaikutuspiirissään, vaikken pelaa, mutta ei,
Mä otan sen, mitä mulla on otettavissa. kenet julkiksen valitsisit kanssasi Tanssitähtien kanssa ohjelmaan? Apua. Niinku siis ensinnäkin ymmärräks, onks tää niinku vahingossa muotoiltu tää kysymys tälleen? Vai onks tää niinku tarkoituksella mut ylennetty tämmöseksi tanssin opettajaksi? ketä julkiksia edes on? En mä seuraa ketään julkkiksia. Ja niinku, pitääkö siellä olla joku Suomi-julkkis? Ei Suomessa ole ketään julkkiksia. niinku Sanna Marin on ehkä ainut julkis, jonka mä niinku julkikseksi luokittelen niinku suomalaisista, niin kai mä voin valita kenet vaan. Mut ei se hirveästi auta, koska en mä seuraa sen paremmin niinku mitään Amerikan julkiksiakaan. Voisin valita ihan kenet vaan. Niin yksi henkilö, johon mä haluaisin tutustua vähän paremmin ja se voisi olla hyvä sitä kautta, niin voisi olla Sarah Paulson. Hän on siis amerikkalainen näyttelijä. Ja mä monesti kun mä katson kaikkia hänen haastatteluja ja muita, niin meissä voisi olla paljon samaa. Me oltaisiin molemmat tosi raskaita ihmisiä. Niin kuin silleen, että me oltais niinku molemmat tosi raskaita. Mut sit meillä ehkä voisi olla jotain sellaisia yhtymäkohtia, missä että me tultais ihan hyvin toimeen. Ehkä mä valitsen hänet. Kauhean vaikea. Voin miettiä sit koko ensi yön, että mitä tuli vastattua. Okei. Mennään seuraavaan. Ensi kaudelle Suomen kiertue sun pitämälle jäälle. Niin, tästähän on tainnut joskus ennenkin olla puhetta. Siis periaatteessa mua kiinnostaisi se konsepti. Mut sit mulla on vähän semmonen skeptinen olo, että kuka helvetti nyt oikeesti haluaisi tulla johonkin mun pitämille jäille. Niin kun... Joo, kyllähän se voisi onnistua ja niin kun nytkin kun miten playereita aikataulutettiin tuossa keväällä, niin siis niitähän pystyisi yhteen viikonloppuun vetämään niin kun 4-6 eri paikkakuntaa, jos niin kun nyt tälleen hypoteettisesti lähdetään asiaa ajattelemaan. Niin silloin se olisi silleen, että saisi aika monelta paikkakunnalta niitä junnuja sinne treeneihin tai niitä innokkaita, ketkä nyt sit haluaisi tullakaan. Ja sit sen myös saisi ehkä silleen jotenkin talouskustannusten näkökulmasta niin kun optimoitua, koska me asutaan täällä aika kaukana. Niin sit ne kulut ei nousisi ihan kohtuuttomaksi niiden seurojen kannalta. Niin joo, ehkä. Siis kyllä mua kiinnostaisi ehkä pitää niitä. Mut mä en oikein tiedä, et ketä kiinnostaa. Mutta heitän tässä nyt tälleen ilmoille, että jos seuroissa on sellaisia henkilöitä, jotka haluaisi tätä lähteä viemään eteenpäin, niin olkaapa yhteydessä. Niin laitetaan järjestyy. Esimerkiksi vaikka elokuussa voisi olla ihan hyvin aikaa tämmöiseen. Se voisi olla just vaikka yksi viikonloppu, että kiertäisi
useamman eri paikkakunnan. Ai luoja. Nolointa, mitä sulle on tapahtunut viihaltringettänä. Siis viihaltringettänä oleminenhan on niinku, mä oon vähän niinku ringeten, tiettäkö, Mr. Bean. Niinku, että mä vaan meen nolosta tilanteesta seuraavaan. Niinku, sitähän se on. Ei mulla tuu mitään ehkä semmoista suoranaista yksittäistä mieleen. Mutta ehkä on tullut aika paljon sählättyä jossakin semmosissa vähän hienommissa tapahtumissa, esimerkiksi MM-kisoissa, kun ei ole niinku tavallaan aikaisemmin semmoisissa ollut. Ja sitten on mennyt sille silleen, että kaikki muut on niinku tietäneet, miten tää toimitaan ja miten tää kuuluu mennä ja näin. Ja sitten itse on mennyt silleen semmoisella omalla meiningillä siellä. Niin joo, ne on ehkä ollut sellaisia, mitä on jäänyt mieleen. No ehkä mä sen yhden haluan nostaa. Saankohan mä kertoa tätä? Varmaan silloin, kun mä haastattelin Maijua ihan ekaa kertaa. Ja siis kun mä teen niitä pitkiä haastatteluja, niin mä niinku vähän yritän edesauttaa sitä hommaa niin, että mä yritän keräillä sinne niitä tietoja, mitä on saatavilla. Ja sitten siihenkinhän mä olin tehnyt niinku tosi hyvän sen pohjatyön ja kaikkia tietoja oli löytynyt hirveästi netistä, kun mä olin researchia tehnyt. Mut sit siellä oli käynyt semmonen näppäilyvirhe, että oli tullut niinku 10 vuoden heitto siihen syntymävuoteen. Ja sit se oli vielä niinku väärään suuntaan. Ja se oli kyllä niinku sellainen, että sen mä varmaan muistan ikuisesti. Koska se oli tosi noloa. Se oli ihan hirveetä, koska me ei tunnettu. Ja ehkä oon saanut kuullakin siitä muutamaan otteeseen. Mut ehkä siitäkin on kuitenkin silleen selvitty, että vaikka se niinku siinä hetkessä tuntui siltä, että siis ihan kauheeta, että niinku Maijuhan on ollut mulle niinku silleen tyyliin kaikista vaikutusvaltaisia tärkein henkilö, mitä voi olla, niin sit se niinku, se tuntui siltä, että niinku mokasin ikuisesti välit häneen sillä hetkellä. Mut kyllä me on ehkä selvitty tästä episodista. Ja ehkä jotain muitakin semmosia tilanteita sit on just semmoisten itselle tärkeiden henkilöiden kanssa ollut just niin alkuaikoina. Että mullehan kaikki 2010-luvun taitteen maajoukkuepelaajat on sellaisia, että mä meen aina vähän silleen, että oh my god, mä näin sen ja mulla on kuva siitä ja niin. Niin ehkä niissä tilanteissa sit itsellä myös vähän herkästi lyö yli, niin että on niinku sillai sellaisessa mokailualttiudessa, koska menee niin jotenkin överesti siihen tilanteeseen, vaikka ei niinku varsinaisesti olisi mitään tarvettakaan. Mut joo, se siitä. Vielä on pari kysymystä jäljellä. Kauaks mä oon tätä jo puitu? Melkein tunti kohta. Mutta tuli ainakin pitkä live, kun alkuun näytti, että niitä kysymyksiä on silleen niinku 5. Kenet ringette pelaajan haluaisi tavata tai haastatella? Aika moniahan mä oon saanut jo lainausmerkeissä kokoelmaani. Mut ehkä niin kun yksi sellainen, jota oon monta kertaa miettinyt, että olisi siistiä saada haastatteluun tai nähdä hänet tai jotain tälleen, niin on toi Jackie.
Elikkä siis, en nyt tiedä miten lausutaan, mutta Jacqueline Codet, joka just pelasi silloin mun fangirl-aikoina. Ja oli tosi hyvä kanadalainen ringetenpelaaja, siis on edelleen hyvä ringetenpelaaja, mut ei ole nyt pelannut maajoukkueen mukana, niin ja sit hän ei ilmeisesti ole Instassa, jos on, niin please laittakaa mulle DM:ää. Ja sit mä voin käydä kysyä häneltä, että jos hän suostuisi haastatteluun, jos mä uskallan käydä kysymässä. Ehkä mä uskallan. No ehkä sit on muutamia muitakin semmosia. Esimerkiksi Ipiähän mä yritin saada koko kauden haastatteluun. Ja arvatkaa, suostuko se. Ja sit niinku jossakin vaiheessa lupas mulle, että toisessa finaalissa haastatellaan, mut ei. Tai jotenkin se tilanne meni silloin ohi sillai. Ja sitten, niin. Kyllä mä Tipin mä ainakin haluaisin jossakin vaiheessa haastattelua. Sitten kolmannen finaalin jälkeen, kun mä kysyin siltä, että hei, vois se nyt tulla haastatteluun, niin sit vastasi, että sehän piti tehdä jo viime kerralla. Mä olisin, että mitä? Niin kusetusta. Mut joo. Ehkä ne tulee äkkiseltään mieleen. No ainakin ehkä sellaisia, joita mä niinku oikeasti uskaltaisin haastatella. Ehkä mä niinku joidenkin ihmisten kohdalla sit joudun kerää vielä vähän rohkeutta. Että mä niinku oikeasti haluaisin varsinaisesti haastatella heitä. Kuka on lempipelaajasi Kanadan maajoukkueesta? No, siellä on kyllä monta semmoista, jota mä voisin tähän heittää. Mutta ehkä mä sanoisin, että Julie Wandall, koska hän pelasi mun mielestä hyvin MM-kisoissa nyt, kun ne oli Suomessa. Ehkä ei niinku erottunut sillä lailla kuin mitä Kanada niinku NRL:n peleissä, mutta voitti paljon 1-1 ja niinku nosti sitä joukkueen tasoa, vaikka niinku kanadalaiset oli kyllä ihan kautta linjan aika pahasti Suomeen jäljessä, mutta hänen tekeminen yksilötasolla pisti silmään. Niin, ehkä mä sanoisin sen. Julie on myös tosi mukava ihmisenä, mitä on saanut pari kertaa hänen kanssaan tehdä haastatteluja, niin sekin on myös kyllä aina sellainen piirre, mitä mä arvostan ihmisissä, että ne osaa sit myös olla niin kuin ihminen ihmiselle. Viimeinen kysymys oli, mikä tuli moneen kertaan, oli, että jääkö live näkyviin? Mä en ihan varmaksi osaa sanoa, mutta mä toivoisin, että mä saisin jotenkin tämän talletettu. Mä en ehkä halua tätä tänne Instaan pyörimään, koska mä en tiedä, miten mä saisin sen jotenkin sovitettua mun feediin, ja se on niin kuin mulle vähän ehkä liiankin tärkeä asia. Mut kyllä mä luulen, että se jotenkin jää näkyville, jos mä nyt vaan saan sen tallennettua niin kuin mä toivon, että mun pitäisi saada. Mä en ole hirveän kokenut näissä live-tekemisissä. Että mä en ole ihan niin kuin 110% varma, että tää mun suunnitelma toimii. Mutta mä toivon, että mä saan sen jotenkin näkyviin. Niitä tuli ihan useita kymmeniä niitä toiveita siitä, että vois katsoa sit jälkikäteen, niin ehkä tässä ei oo tullut mitään niin kauhean häröä, etteikö tän vois laittaa johonkin näkyville. Joo. Siinä oli ne kysymykset, mitä ehti tulla. En ainakaan huomannut, että hirveästi olisi tullut mitään jatkokysymyksiä mihinkään aiheeseen.
odotan vähän aikaa, että josko sieltä tulee jotain jatkokysymyksiä ennen kuin pistän liveen poikki. Yllättävän hyvin kesti ääni. Ja muutenkin vointi on ihan ok. Aika yllättävän pitkä live tästä lopulta kyllä tuli, täytyy sanoa. Jotenkin mä ajattelin, että mä olisin nyt silleen reilun puolen tunnin käynyt, mutta melkein tuntihan tässä lopulta meni. Mutta se nyt on semmoinen aika normaali aika, mitä mulla menee yhden postauksen tekoon, että en mä nyt tiedä, niin kuin eroaks tää mitenkään normaalista työmäärästä, mitä mä teen kaikkien sisältöjen eteen. Olihan tää vähän vaihtelua. Vähän outoa ehkä puhua niin kuin itsekseen tälle puhelimelle. Mut. Mutta päättelisin, että jatkokysymyksiä ei ole, niin näillä näkymin uutta postausta tulee viikonlopun mittaan. Kaikille kivaa viikonlopun odotusta. Ja nyt tuli, mutta karkas niin nopeasti. Mitähän siinä oli? Hitto. No. Anyways. Kivaa vappua kaikille. Vappuahan aletaan miettiä tonne. Nyt tonne tulee jotain juttuja. Joo, siis kyllä ne näkyy täältä, mutta kun mulla on tää puhelin silleen täällä, että mä en tarvitse pitää, niin... Joo. Elikkä kysymys on tullut, että kuinka tärkeää sulla on tuoda LGBTQ+-asioita viihartingetessä esille ja miksi? On tärkeää tuoda. Koska ensinnäkin mä vähän koen, että oikein kukaan muu ei tee sitä. Niin on tosi oleellista, että joku tekee. Mutta sitten mitähän muuta mä tähän sanoisin? On tärkeetä. Tosi tärkeetä, mutta sit siinä ehkä vaikuttaa myös tosi paljon se, että siitä myös tulee ihan valtavasti vihaa päälle. Se kertoo saman aikaan siitä sen asian tärkeydestä, mutta sit se myös on sellainen asia, jota mun pitää aika tarkkaan säännöstellä, että milloin ja kuinka paljon. Koska mä teen tätä työtä yksin ja sit tosiaan se oma jaksaminen on sellainen hyvin rajallinen ja häilyvä, että joskus on enemmän voimia ja sit toisinaan vähän vähemmän. Mut kyllä se on sellainen asia, mikä on ollut esillä ja tulee olemaan jatkossakin esillä, riippumatta siitä, että miten paljon mä saan sitä vihapostia, koska sitten niin kun, on monesti käynyt tästä keskusteluja hallilla ja niin kun tuonut aina esille sitä, että mulla on vastuuta viihartringettenä ja sitten mä haluaisin olla sen vastuun arvoinen ja niin kun tehdä niitä oikeasti oikeita valintoja. En niin kuin pelkästään itseni kannalta, vaan niin kuin kaikkien ihmisten kannalta. Niin kuin jossakin kohtaa tässä liven aikana tulikin esille se, että ylipäänsä urheilun kenttä muuttuisi tasa-arvoisemmaksi, niin on niin kuin sellainen iso tavoite. Niin, joo, ehkä tuli taas aika tämmöinen polveileva vastaus. Mut kyllä se on tärkeetä.
määrään vaikuttaa oma jaksaminen, koska siihen aihepiiriin liittyy paljon vihaa. Olikohan jotain muita? Ainakaan tonne kyssäriboksiin ei ole nyt tullut muita. Mulla on siis tommosessa purkissa tuossa ikkunalaudalla ollut, niin mä en ole nähnyt noita ihan alimpia nappuloita. Junnujen haastattelu kauden alussa ja kauden lopussa. Mitähän tällä tarkoitetaan? En osaa vastata, koska en keksi, että mistä kontekstista tämä on otettu. Tarvisin Neelta nyt tarkennuksia asiaan. No on, totta kai. Niin siis mä vastaan suoraan tähän nyt. Mut siis Nea tarkensi tähän junnujen haastattelukyssäriin, niin onhan niistä saanut enemmän irti kauden loppua kohden, koska varsinkin just Raisiossa mä en oikein tuntenut ketään ihmisiä silloin kauden alussa. Kun tein ihan niitä ekoja haastatteluja, niin olihan ne vähän semmosia. Ne vastaukset ei ollut ollenkaan niin semmosia luontevia, vaan ne oli vähän kaikki jännitti aika paljon ne tilanteet, niin kyllä sit kun aina tutustuu paremmin, niin sit se haastattelutilannekin muuttuu semmoiseksi luontevammaksi. Ja kyllä niistä yleensä silloin saa enemmän irti. On aina kiva, kun tulee haastatteluun kokonaan uusia tyyppejä, mut sit on myös kyllä kiva, kun on niitä tuttuja, koska niiden kanssa sit yleensä se jutustelu menee jotenkin jouhevammin. Onkohan vielä joitakin kysymyksiä tulossa vai pistäisinkö mä tän liveen jo kiinni ja sit voi laittaa vaikka DM:ssä niitä kysymyksiä, jos haluaa multa vielä vastauksen johonkin. Sallalta tuli kysymys, että voi olla, että sinulta on kysytty, mutta mikä sai sinut aloittamaan viihart ringeten ja oletko koskaan harrastanut ringettejä? No mähän vastasin näihin ihan silloin sen liveen siellä alkupuolella. Niin mä toivon, että mä saan tän nyt jotenkin tallennettua niin, että ihmiset vois katsoa tän sit alusta. Mä en viitin alkaa uudelleen vastaa enää niihin samoihin kysymyksiin, mihin mä oon nyt jo kertaalleen vastannut tän liveen aikana. Mut mä sanon nyt heipat. Kiitos kaikille, jotka seurasi yllättävän paljon. Tossa koko aika on niin kuin ollut näkyvissä noit, mitä täällä on ollut katsojia. Aika cool. Kiitos kaikille ja kivaa vappua ja viikonloppua. Heippa!